Ampumalinjan takaa. Sarja, jossa harjoitellaan ampumaan paremmin ja tulemaan paremmaksi ampujaksi. Mitä se tarkoittaa? Mä en vieläkään tiedä sitä, mutta tässä jaksossa katsotaan vähän fundamentaaleita, eli perusteita pistooliammunnasta ja vähän ajatusmyhkyröitä, kyhkyröitä siitä, mitä mun päässä liikkuu silloin, kun tarvitsisi ampua. Lähdetäänhän kattoo. Jakson selkäranka. Fundamentaalit, eli perusteet. Perusteet aivotyöstä ja itse suorituksesta. Mitä ne on? Itse olen reflektoinut omaa ampumistani sillä, että mä osaan ampua, mä osaan ottaa otteen siitä aseesta, mä osaan esitellä se aseen, tuoda se esille ja tehdä sen suoritteen, mutta kaikki siinä välissä alkaa olla meikäläisellä vähän huttua. Joten nyt käydään vähän aivotyöskentelyä siitä, mitkä olisi niitä perusperiaatteita, miten musta tulee parempi ampuja tekijänä ja siinä toiminnassa. Joten fundamentaalit, mitä ne sitten on, niin pistooliammunnassa tai ammunnassa yleensä niin kuin pääfundamentaali on turvallisuus ja sitä turvallisuus korostuu sormikontrollissa ja piippukontrollissa. Eli käytännössä mulla on aina, kun mä en ole ampumassa, niin sormi ojossa ja mä pidän sen aseen turvalliseen suuntaan osoitettuna. Se on semmonen, mikä tulee selkärangasta ihan perusteellisena. Se on semmonen asia, että piippu on vähän niin kuin toinen silmä ja se on semmonen, mikä ei saisi ikinä katsoa minnekään, minne se ei saa katsoa. Mutta nyt olisi tarkoitus työskennellä sitä ampumista niille samoille tavoille. Tarkoittaen sitä, eli kaikki liikkeet, vedot, ampumiset, ne olisi yhtä lailla selkärangassa kuin se sormikontrolli ja se piippukontrolli. Jotta me pystytään näitä niin kuin luomaan, niin meidän pitää toki harjoitella paljon. Mutta ensimmäisenä on se ajatustyö, miten tämä kaikki toimii. Aivotyöskentelyn johdosta mä olen huomannut sen, että hyvä laukaus syntyy itsestään ja huono syntyy ajatuksesta ja yrityksestä tehdä siitä hyvä. Joten se fundamentaalien hierominen, niin se on tosi tärkeää. Eli sulla tarvitsisi olla se lähtökohta, miten sä oot lähtemässä sinne stagelle. Sulla tarvitsisi olla se ajatus siellä, että mitä sä oot tekemässä sillä stagella. Niitä sanotaan mun mielestä rutiineiksi. Sulla tarvitsisi olla katse, rytmi ja liike mietittynä valmiiksi, että mä lähden tekemään sitä näin. Ja kaikki tää ampuminen, mikä tapahtuu siinä välissä, niin se tulee vähän niin kuin itsestään. Tää on semmosia, että näitä voidaan harjoitella kuivaharjoitteluna, dry fire drilleinä ja sitten nämä pitää todentaa radoilla. Ja jotta niitä pystytään todentamaan, niin pitää erilaisia drillejä käydä läpi. Ja niissä korostuu se, että miten se ammunta menee. Niin käydään läpi vähän meikäläisen aseotteesta ja siitä aseen esille tuonnista ja laukaisusta, että mitä ajatuksia mulla on siitä. Elikkä niitä perusperiaatteita, sehän lähtee kun summeri soi, piippi tulee, niin sä otat yleisesti, niin sä otat aseen ensin. Niin se pitäisi olla naturaali tämmönen ote, että sä nappaat siitä kiinni. Tässä kohtaa sulla ei ole periaatteessa mikään kiire. Sä varmistat, että sulla on oikeasti hyvä ote siitä aseesta. Sä otat siitä aseesta kiinni. Ja sitten tässä kohtaa yksi fundamentaali on työntää se ase aina sille samalle linjalle, että sun tähtäimet tulee sun katseen kohdalle. Se on niinku semmonen tosi tärkeä. Sulla on tukikäsi tulee mukaan siihen aseeseen ja sä tuot sen, niin sulla on aina, kun sä toistat sen asian, niin aina tähtäin osuu sinne, minne sä katsot. Sä voit tehdä sen saman asian, todentaa sillä, että harjoitellut, kunnes sä oot tyytyväinen siihen, sä laitat silmät kiinni, sä avaat silmät, niin sun tähtäin on siinä, mitä sä oot ampumassa. Se on semmonen niin kuin perusasia esimerkiksi pistooliampumisessa. Sitä mä oon nyt tosi paljon koittanut treenata itse. Toinen asia, mikä mulla on, niin on sitten se laukaisukontrolli. Ammuks mä kontrolloituja laukauksia vai ammuks mä niin sanotusti point and shoot. Eli mä katson johonkin, mä tiedän niin kun valmiiksi, että mun ase osoittaa sinne, se kohde on sen verran tarpeeksi lähellä, niin mä vaan osoitan ja ammun ilman, että mun aivot rekisteröi sitä koko täplää esimerkiksi punapistetähtäimellä, että se on siinä. Mutta kun mä ammun, niin ne löytyy sieltä, minne mä oon katsonut ne laukaukset. Sitten toinen on se kontrolloidut laukaukset, eli se kun meillä on vähän kauempana nuo kohteet, niin me otetaan se ase ja me etsitään se piste, me varmistetaan, että se on siinä ja thanks, ammutaan sitä. Silloin me tähdätään ja ammutaan.
lähempänä olevia maaleja, niin me osoitetaan ja ammutaan. Ne on semmoset, mitä kannattaa hio erilaisilla drilleillä paremmaksi. Ja myöhemmässä tässä jaksossa niin käydään läpi vähän tommosia drillejä. Tähän on hyvänä oppina ennen kuin lähtee tekemään niin kuin mielipuolin näitä töitä ja niitä harjoituksia, niin ottaa kiinni siitä asioista, mitä sä olet tekemässä. Esimerkiksi hulluuden määritelmä on yksi sellainen, mitä mä oon miettinyt tosi paljon. Sehän on siis, sä teet jotain asiaa uudelleen ja uudelleen ja uudelleen ja luulet, että ne asiat muuttuu sen tekemisen myötä. Mutta jos ei sulla ole määränpäätä, miten sä teet sitä ja miten sä työstät sitä, niin sit sä et vaan ikinä opi eteenpäin. Joten nyt käydään muutamia drillejä läpi, millä me pystytään havainnollistamaan, mikä meidän ampumisessa on tällä hetkellä vikana. Mennään katsomaan. Elikkä ammutaan El President drilli. Elikkä siinä on normaalisti surrender-asennosta käännyttäisiin 180 astetta, mutta tehdään vähän modattuna, keskitytään siihen ampumiseen. Niin kroppa kohti taului, äänimerkistä, ding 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 ding. 2 laukausta per taulu, lippavaihto 2 laukausta per taulu, niin saadaan nähtyä vähän, mitkä ne meidän kehitysvuodet on. Joo, no niin, eli nyt aloitetaan tekeminen. Tehdään ensin niin kuin ylirauhallisesti, että me saavutetaan meidän haluamat tulokset ja havainnollistetaan vähän, mitä tässä tapahtuu. Niin lataa ja varmista. Koteloon. Jeps, äänimerkistä 2 laukausta per taulu, lippaan vaihto ja samaan uudestaan. Ampuja valmis. Oho. Noin. Yhdeksän, 8, 9. Joo, se meni ihan kohtalaisesti. Siellä on alfaa kaikki, keskimmäisessä alfaa ja viimeisessäkin on, onko siellä 1 Charlie? Tuli vähän nykästyä näköjään. Mutta tossa on toi drilli kokonaisuudessa. Niin nyt tehdään se vähän ylikovaa. Ja aika meillä oli 989 tässä rauhallisesti tehtynä. En tiedä oliko se niin rauhallinen loppupeleissä. Mut nyt tehdään tää sama homma vähän ylikovaa ja katsotaan missä kohtaa niin kun aika ja osumat alkaa eroamaan sen verran paljon. Nopea on varmaan aika, mutta osumat on huitsi helkkarissa. Sitten vähän ylikovaa ammutaan. Lataa ja varmista. Ampuja on valmis. Kuus, 1. Elikkä osumat on taulussa, mutta niin nyt ne karkaa tonne C-alueelle huomattavasti. Elikkä ammuin nopeasti, en pitänyt tarpeeksi hyvin aseesta kiinni. Tähtäimet oli nyt vähän semmoista point and shoot tyylistä, et en katsonut sinne tähtäimiin ollenkaan. Ja muuten kotelosta veto tuntui hyvältä, lippaavaihto tuntui hyvältä, mutta rekyylikontrolli oli vähän hukassa. Niin nyt 3. kertana niin mä ammun nopeasti, mutta en liian hitaasti, vaan niin kuin omien kykyjeni mukaan. Katsotaan, onko meillä tarpeeksi patruunaa. Käydään ottaa uusi lipas tuosta ja tuosta. Noin. On vähän nuha tällä piippärillä. Mut joo, nyt koitetaan tavoitteena, otetaan vaikka 8 sekuntia ja kaikki alfaksi. Niin ei mitään kuin lataa ja varmista. Noin, lipas on tuo valmiina. Ammutaan, ampuja valmis. Oi että.
921. Osumat on siellä missä pitääkin, mutta fumplasin. Tein vähän köpelösti meni toi lippaan vaihto. Jos lippaan vaihto olisi mennyt hyvin, niin siitä olisi puoli sekuntia ainakin lähtenyt aikaa pois. Eli tässä nyt huomattiin. Alle 10 sekuntia tää on ihan hyvä niin kuin aloittelijalle, mutta jos meinaa kilpaa ampua, niin kyllä tää pitäisi aika lailla niin kuin 6-7 sekuntia saada niin, että meillä on alfana noi kaikki. Mitäs me tästä nyt opitaan? No se, että dryfirein näköjään lippaan vaihtoa lisää. Ja tää oli päivän ensimmäiset laukaukset tässä, niin kylmiltään kotona se tuntuu hyvältä tehdä ne dryfiret. Vitsi menee hienosti, menee radalle ja toteaa, että eihän tästä tule yhtikäs mitään loppupeleissä. Niin otteen kanssa pitää olla vähän tiukempi. Osumat vähän hajoaa A-alueella, ne pysyy, mutta ne hajoaa pituus tai mikä suunta tää mahtaa ollakaan. Siinä ja sitten ehkä se tähtäyspiste. Tuolla on hyvä esimerkki. Käydään vähän tauluun katsoa tuota tähtäyspisteet ja siihen liittyviä ajatuksia. Sitten tästä taulusta, eli se luonnollinen tähtäyspiste, se on, mikä on itse huomannut ainakin itselläni ja monella muulla ampujalla. Niin meillä on SRA-sääntöjen mukaan tää uusi taulu, niin tässä on A-alue on isompi, se on tänne kaulaan asti. Niin luonnollisesti me halutaan keskelle taulua tähdätä. No siinä meillä loppuu tila alhaalta, jos mietitään A-aluetta, niin olisi parempi, jos me saataisiin se luonnollinen tähtäyspiste tähän rintakehän kohdalle, jolla me saataisiin kohdennettua ne osumat todennäköisemmin tähän A-alueelle. Tässä taulussa se lähtee vähän valahtamaan ja tässä taulussa huomataan, että ne niin lippaanvaihdon jälkeen se ote ei välttämättä palautunut samanlaiseksi. Elikkä siinä kun tehtiin lippaanvaihdon ja tuotiin se punch, esitellään ase uudestaan, niin se meni vähän tommoseksi noin niin kuin huonoksi otteeksi. Ja sitten seuraavan tauluun mennessä se on jo parantunut, että se muutaman laukauksen jälkeen sen tuntee siinä kohtaa, kun laukaus lähtee, että oliko se hyvä vai huono laukaus. Niin kuin sanoin, niin hyvä laukaus tulee itsestään, huono tulee siitä, kun yrittää tehdä siitä hyvän. No niin, ja sitten huomattiin meidän kehityskohdat oli tosiaan se aseesta grippi ja se, että me toistetaan se meidän tähtäinkuva, niin se oli semmoset, mitä itse ainakin huomaan. Se kotelosta veto, se hoituu ihan hienosti, mutta se aseen esittäminen ja sitten se tähtäinkuva, niin siihen täytyisi löytää vähän kehitystä, niin otetaan tämmönen vähän erilainen drilli nyt. Mä en tiedä mikä tän nimi on, mutta mä oon jossain internetisyöväreissä tän nähnyt. Eli meillä on 1 pelti, 3 taulua. Aloitetaan siltä, ammutaan yhtä taulua, peltiä, taulua, peltiä, taulua ja peltiä. Tässä me saadaan sitä, että taulut on eri etäisyyksillä. Me saadaan se tähtäinkuva vietyä. Joko me tehdään sitä point and shoot, eli osoitetaan ja ammutaan, tai sitten me tähdätään ja ammutaan. Ja sitten me aina resetoidaan se meidän tähtäinkuva siihen harkittuun kontrolloituun laukauksen tonne peltiin. Niin tässä haetaan vähän sitä ja samalla treenataan vähän maalinvaihtoa ja me ammutaan niitä tuplia, niin koitetaan pitää se meidän grippi kasassa. Tavoite on, että me saatais miltä vaan etäisyydeltä, niin se 2 laukauksen kasa ei olisi kämmentä isompi, nyrkkiä isompi tai kämmentä isompi. En tiedä kumpaa lupaa, mutta katsotaan miten menee. Koitetaan miten tää homma edistyy. No niin, nyt ollaan ampumapaikoilla. Mä suunnittelin tän, että mä saisin mahdollisimman nopeasti ja säästettyä omaa energiaa, niin mä aloitan tuosta kauimmaisesta vasemmalta taululta. Tämän jälkeen pelti, keskimmäinen taulu, pelti, oikeanpuolimmaisin taulu ja pelti. Niin katsotaan, miten tämä luonaa. Jos multa löytyy lippaita, jos on patruunaa. Täältähän me semmonen saadaan. Päästäänkö vielä lipastamaan? Nyt on jumilippasta niitä. Hetki, tekninen tauko. One eternity later. No niin, tekninen ongelma on selätetty, joten ammutaan. Lataa ja varmistaa. Noin. Ampuja valmis.
meni ihan ok. Mitäköhän tossa ensimmäisessä tapahtui? Taisi olla, ettei liipasi ei resetoinut. Otetaan uudestaan. Ampuja valmis. Huomio. (6.15). Se oli ihan hyvä. Mennään tällä. Todettua tästä drillistä on se, että taulun vaihdossakin mulla on vähän hakemista vielä. Tuohon ensimmäiseen tauluun A-alueella, toiseen tauluun päästiin meidän tavoitteeseen, eli nyrkin kokoiseen kasaan. Tää oli just se taulu, mihin mä en tähdännyt, vaan mä totesin, että mä ammun tohon. Tai tähtäsin, mutta mielessäni vain. Ja viimeiseen tauluun sielläkin A-alueella kaikki. Se on vähän liian iso hajonta mulle, tommonen vähän enemmän kuin kämmenen alue. Se on, mikä oli positiivista, niin joka laukaus osui peltiin, että pystyisin tulemaan sinne pellille ja tähtäämään sitä osumaan siihen oikein. Tässä on ihan hyviä semmosia pointteja, mitä ainakin itse lähden työstämään tonne dry-fire drilleihin. Elikkä edelleenkin, nyt on kotona kun sitä treenaa, niin se tuntuu, että se aseote on aina oikein. Mutta täällä se huomattiin, niin se oli, joka kerta se oli vähän erilainen. Toki nyt on vähän kylmä ja sormet kohmeessa, mutta huomas kun otti sen aseen sieltä, niin sitten se oli aina pikkasen eri asennossa. Eri asennossa se pystyy, mutta se pitäisi olla, niin kuin sanoin, niin fundamentaali peruste on se, että se aina tulee siihen samaan kohtaan se ase, ja sitten se tukikäsi tulee ja tukee sitä asettavaa, ja tähtäimet tulee sen jälkeen. Ja se mitä lähdetään nyt dry-firella treenaamaan, niin se on ote ja aseen esittäminen. Mistä päästäänkin seuraavaan jaksoon ampumalinen takaa, eli mennään tonne kotipuolelle ja katsotaan vähän dry-fire drilleja. Niin kuin Teemu tuossa mulla huikkasi, niin ihan koherentilta puheeltahan se kuulosti. Vaikka itse tuntuu välillä, kun mä tälle kameralle selitän, tulee vähän sanottua mitä sun sattuu, mutta ideana mulla oli tosiaan, että haetaan niitä fundamentaaleita perusteita, etsitään niitä vikoja reflektoimalla itse omaa ampumistaan. Ja niitä me nyt tänään löydettiin. Todettiin kotona se dry-fire, se onnistuu jo, luullaan, että ollaan hyviä. Tullaan radalle, todetaan, että tää on ihan hukkaan heitetty aikaa. Että takas piirustuspöydälle otetaan ne perusteet uudelleen käsittelyyn. Toivottavasti tästä oli teille jotain opittavaa. Toivottavasti nautitte katsoa tätä videoa. Ja tykätkää videosta, kommentoikaa, antakaa mulle vinkkejä. Sana on vapaa. Voitte kertoa, että miten musta tulee parempi ampuja. Varmaan ampumalla paremmaksi ampujaksi muuttuu, sanoisi joku. Mutta semmoista tällä kertaa. Kiitoksia ja morjens!